Tervetuloa mediatilaisuuteen. FC Haka HJK päättyi 0-1, tiukka kamppailu. Ihan ensimmäiseksi Toni Koskela, onnittelut. Kiitos. Kolmas peräkkäinen Veikkausliigan mestaruus. Otetaan alkuun lyhyesti kiinni ottelusta. Minkälaisia ajatuksia päivän pelistä? No tietysti ottelut oli aika selkeä, että kummallakaan ei ole mitään kiinnostaa tasapeliä, että molemmat haluta voittaa ja tietysti me saatiin suhtaikainen maali, oli reilu 10 pelattu ja sitä kautta oli aika selvää, että ja olettaisin, että Hakalla oli sama ajatus tuossa, joka oli jaksolle hyökkäävämpiä pelaajia ja muuta, niin oli itsestään selvää, että sitten Haka tulee laittaa paljon pelaajia ylös ja satsaamaan kaiken hyökkäämisen, joka tietysti avaa meille vasta hyökkäyssaumoja ja muuta ja jouduttiin sitten loppuasti jännittää, että meillä oli ne pari aika hyvää saumaa siinä naulata peli. Oli toki jo ekalla jaksolla ja kuitenkin mun mielestä puolustettiin niin hyvin, että siinä niinku kaikki maalipaikat mitä ottelussa oli kuitenkin meille ja sitä kautta taas vahva joukkuesuoritus ja ansaittu voitto. Yes, kiitos. Ja sitten Teme, minkälaisia ajatuksia? Komppaatko Tonia vai? Se puhui ihan puuta heille. Annettu Tonin mestaruudesta ja kyllä he näytti taas, miksi he on mestareita. Tosiaan tuntui, että ekasta tilanteesta taas räpsätti meille, että me aloitettiin peli myös ihan hyvin, mutta sitten oltiin kuitenkin 0-1 tappiolla. Tosi ylpeä, me kuitenkin jätkistä painettiin loppuun asti ja just näin, että ei ollut oikeastaan mitään hävittävää. Tasuri olisi periaatteessa ollut meille, riippuu huomasta, että onko se vielä kelpo tulos, mutta niin, me vähän ekalla puolella ehkä oltiin liian tyytyväisiä, että saatiin piettyä pallaa, mutta ei me oltu vaarallisia. Ja meiltä puuttui vähän niin semmoinen, varsinkin keskeltä semmoista pystyjuoksua, että me oltaisiin pystytty uhkaa hoikoita. Ja totta kai toisella puolella, no se Jude Arthurin paikka ekalla puolella, siitä joku toinen päivä olisi voinut mennä maaliin. Ja toisella puolella pantiin kaikki likoon ja saatiin semmoista hässäkkää, minä jonakin päivänä voi pomppia, mutta kyllä niin HJK kaiken kaikkiaan puolusti sen hyvin, että ne keskitykset ne hoiti Klaaras hyvin ja erikoistilanteita me saatiin. Maalia ei tänään saatu, mutta on niin tosi ylpeä jätkistä ja kyllä me pantiin ne kaikki likoon, mitä tänään löytyi. Hyvä, kiitos. Mä pidän tämän osuuden lyhyenä, koska mä uskon, että täältä tänään löytyy sitten kysyttävää enemmänkin. Toni, millainen tämä kausi on ollut sinulle ja joukkueelle hyvässä ja pahassa? Tietysti jokaiseen kauteen mahtuu omat vaikeat hetkensä ja meille ne oli aika selkeästi siinä niin kuin kesäkuussa, kun tapahtui aika paljon kaikenlaista ja sen jälkeen me vähän niin kuin rakennettiin joukkuetta uudestaan ja saatiin tärkeitä uusia pelaajia. Ja nyt sitten mä sanoisin, että mulla on pelattu niin siitä ensimmäisen Euro-RFS, kun voitettiin, niin sen jälkeen ollaan pelattu aika laadukkaasti, aika tasaisin hyvin ja oltu ymmärtääkseni aika lailla eniten pisteitä kerännyt joukkue yhdessä Hakan kanssa tässä viime aikoina, joka on niin kuin todella kova suoritus, kun ajatellaan sitä, että me pelataan kahta kilpailua ja niin kuin isoja pelejä täysin katsomoiden edessä tuossa niin kuin torstaisin ja kahden päivän huilalla tullaan näihin liigapeleihin. Niin vahva kausi ja ehkä vielä niin lisäsin sen, että on ollut niin koko tuon ison joukkueen niin mestaruus. Ei pelkästään se, että on paljon pelaajia käynyt kentällä, mutta myös meillä on ollut pelaajia, jotka on pelannut tosi vähän, niin kuin Janne Saksella, Ari Kuriski ja Valencia ja Marlo Martit siitä loppukauden, jotka on kuitenkin lyönyt joka ikinen päivä harjoituksissa niin huippuasenteen peliin ja mahdollistanut sen, että me ollaan pystytty harjoittelemaan tässä niin otteluruuhkassa hyvin ja sitä kautta niin pelikin näyttää hyvältä. Toni, onnittelut ensinnäkin ja miten meiltä Braunen suorituksesta tänään, tietysti maalin, mutta se kaikki muu mitä hän tänään esitti, niin oli ainakin itäältä vaikutuksena. Joo, David on ollut Hakalle aika surma tässä niin viimeisen kuukauden aikana, että tehot on aika isot. Mutta se, mikä hänellä on niinku valtava juoksukapasiteetti, että on kansainvälinen nopeus ja sitten vielä kyky niinku poistaa niitä suorituksia niinku
tosi usein. Ja esimerkiksi tuossa Ludogoretsiin vastaan niin oli melkein 500 metriä tai tähän ylikin vissiin tasolla, spurttivauhdilla otettuja juoksuja, niin se tietysti niin kuin antaa mahdollisuuksia moneen, että pystyy puolustamaan isoja tiloja, pystyy hyökkäämään selustaan paljon ja ollut tärkeä pelaaminen tässä. Teemu, miksi HJK on Suomesta? No hyvin valmennettu joukko ja laadukkaita pelaajia. Siinäpä ne kai suurimmat jutut on, että kyllä sillä pelimiehen löytyy. Toni, anteeksi, mä en onnitellut aikaisemmin, onnittelen nyt. Hieno saavutus ja 3 perättäistä vielä. Ei ollut helppo kausi, on ollut kaiken näköisiä kiistoja pelaajien kanssa ja vääntöä kulisseissa. Millaisena sä oot kokenut oman asemasi kauden aikana? En mä oikein saa tuohon mitään vastaan. En ihan kauheasti mitään muuta mieti kuin sitä, että mitä me tehdään seuraavana päivänä ja muuta. Että en mä osaa tuohon oikein sen enempää sanoa. Vieläkö jotain jollain? Mä kysyn vielä. Mitä sä ajattelet tulevaisuudesta? Vieläkö sä haluat valmentaa HJK:ssa? Sulla on sopimus toki jäljellä vielä, mutta onko kunnianhimoa johonkin muualle? No varmaan yleisellä tasolla voitaisiin sanoa, että eiköhän jokainen valmentaja, joka Suomessa valmentaa, niin halua mielellään päästä sitten niin jossain vaiheessa kokeilemaan jotain isompaa sarjaa. Ja niin siinä koe olevani yhtään erilainen sitten, ja siellä tietysti ambitiot on, mutta tässä on vielä kautta jäljellä ja isoja pelejä vielä tulossa, ja sillä tavalla tässä kannattaa pitää se fokus niin kuin niissä asioissa, mitkä vaikuttaa sitten, niin kuin, tai voivat vaikuttaa sitten siihen. Ottelussa voi aina tapahtua mitä tahansa, mutta niin kuin kuitenkin voi vaikuttaa siihen ottelun tulokseen sillä tavalla, että joukkue on mahdollisimman hyvin valmistettu aina peleihin, niin siinä se fokus kannattaa niin vaan pitää. Vielä jotain. Hiljasta on, joten kiitos molemmille.